Taas mennään. Niin mennään. Mut siis Joku sanoi... Mitä? Eikö joku sanoisi tätä läheisriippuvuudeksi, kun me puhutaan niin paljon puhelimessa, kun me ollaan eri paikoissa? Niin puhutaankin, mutta nyt tämä ei ole pelkästään niin kuin meidän kesken. Vaikka siis, eihän me nyt... Ei ole, mutta mikä oikeasti, kun sä oot niin paljon, niin kun sä oot tosi paljon tehnyt sitä niin kuin asiakastyössäkin, mikä on läheisriippuvuudessa se hienon, hieno, terve raja? Mä oon monta kertaa miettinyt, että mä tiedän, mitä on terve mustasukkaisuus. Kumppani ei ole mikään itsestäänselvyys. Sun täytyy olla kiinnostunut, miten se voi, missä se kulkee, mihin se menee, pääseekö se perille. Ja niin kuin näin. Ja sitten mitä on se sairas hallitseminen ja kyttääminen ja epäileminen ilman syytä ja muuta. Tämä lähesriippuvuusasia on niin kuin mun mielestä siinä, että kun mulla on aina kaiho ja kaipuu, kun sä oot musta niin kuin eri paikassa. Mä tunnen sen tietyn tyhjyyden, kun me ollaan eri paikoissa. Ja sitten, se ei ole riippuvuus. Ja sitten kun sä oot kotona, niin mun ei tarvitse tehdä sun kanssa koko ajan yhdessä jotain. Sä voit tehdä omia töitä ja se riittää, että sä oot samassa talossa, niin mulla on niin kuin jotenkin levollisempi olo. Mm. Läheisriippuvuus on käytännössä sitä, että sä oot lapsena saanut sellaisen mallin, missä sulla on epävarmuus siitä, että palaako se sun huoltaja takaisin. Eli siinä on, niin kuin, siinä on niin kuin syviä hylkäämiskokemuksia. Ja sitten parisuhteessa se ilmenee siten, että kun on parisuhteessa ja toinen ei ole yhteydessä, niin sä niin kuin alitajuisesti luulet, että sä et niin kuin, et se hylkää sut. Ja siitä syntyy läheisriippuvuus. Sitten tulee sitten se kierre, että sä alat niin kuin pakkomielteisesti miettimään sitä toista, olemaan yhteydessä, vaikka toisella on kaikki hyvin. Niin, et niin. Se liittyy myös niin kuin kiintymyssuhdemalliin, että siinä on toisella se niin kuin ristiriitainen kiintymyssuhdemalli löytyy yleensä niiltä, kellä on läheisriippuvuutta. Mutta sitten kun löytää turvallisen ihmisen rinnalle, niin sitten voi alkaa sen toisen kanssa, jos se toinen haluaa, niin työstämään sitä. Siis silleen, että hei, että mulle tulee turvaton olo, vaikka mulla ei ole syytä sille turvattomalle ololle, jos mä en kuule susta. Niin, niin, kyllä. Ja sitten jos ihmiset ei niin kuin tunnusta sitä, että onkin lähes riippumalla, mikä tulee mun lapsuudesta, niin sitten se ajaa suhteen ongelmiin niiltä osin, että jos sit siinä tulee sitten, toinen alkaa epäilemään toista koko ajan kaikesta. Ja se ei, niin kuin, ei ole mitään totuuspohjaa. Et se on niin kuin rikkinäinen lapsuus. Niin, mä niin kuin muistan esimerkiksi niillä ajoilla, kun sä niin kuin vielä valmensit niin kuin lavoilla tosi paljon. Mm. Ja multahan kysyi tosi moni silloin, että miltä se tuntuu, kun se on koko ajan satojen naisten ympäröimä siellä. Niin sit mä rupesin jotenkin ehkä enemmän pohtimaan sitä niiden kysymysten kautta, koska mä oon elänyt sellaisessa parisuhteessa, missä on ollut mustasukkaisuutta puolin sun toisin, joka ei ole ollut niin kuin terveellä tasolla. Niin sit mä niin kuin olin päättänyt jo siis niin paljon aikaisemmin, kun tapasin sut, että, siis, että mä en ikinä halua pilata suhdetta mustasukkaisuudella, koska se on hirveää ja se on kuluttavaa ja se on ahdistavaa. Niin sitten mä huomasin, että mä aloin, niin kuin, kun sitä tuotiin mulle niin paljon esille koko ajan. Ja sit kun totta kai me niin tehtiin silloin vielä töitä erikseen, niin mä huomasin, että mä rupesin, se mun mustasukkaisuus jotenkin kasvokin susta silloin niin kuin enemmän, koska sitä jotenkin ruokittiin ja mua tökittiin, että totta kai. Tiedät, he purkivat sun omia traumoja. Häh? Ajattele. Että siis suhun siirrettiin toisen ihmisen mustasukkaisuus kyseenalaistamalla, että eikö sun pitäisi olla mustasukkainen. Niin ja sitten siis sitolla te se, että niin kuin sitähän mun heräski se tietty semmoinen omistushalusuus vähän, että hetkinen, että pitäisikö mun mukaan tässä nyt olla mustasukkainen, kun mä en ole koskaan niin kuin ollut susta siis sillä tavalla meidän suhteen aikana. Ja sitten siinä kävi niin, että tuli tämä ehkä puoli vitsi, mutta puoli tottakin, että pää irti. Et jos joku oikeasti ylittää meidän suhteessa meidän pyhän joo. rajan, niin mä tyyliin revin pään irti. Mm. Mutta sitten se, että mä en kokenut, mä olin kauhean ylpeä ja onnellinen siitä, kun sä teit töitä ja sä sait ihmiset voimaan paremmin. Ja sä teit mun mielestä valtavan hyvää työtä ja sitten mä rupesin niin kuin ärsyntymään itselleni siitä. Että ethän sä voi olla mustasukkainen, kun se oikeasti tekee vaan todella paljon hyvää työtä ihmisten henkisen hyvinvoinnin eteen. Mutta kyllä, jos teikö joku se ruokkii, sama varmaan ihan ystäväporukoissakin tai pariskunnissa, että jos sulle ruokitaan sellaista epäilystä ja päästäkö nyt sen vaikka jollekin poikien tai tyttöjen reissulle. Hei, mä sanon tämän. Mun täytyy sanoa nyt näin. No.
että ihan tässä niin kuin omassa parisuhdekäsityksessä joku pitää tätä ihan sairaan ahdasmielisenä, mutta kyllä mä olisin niin kuin todella huolissaan, jos sun pitäisi päästä koko ajan baareihin tyttöjen reissulle, koska mitä ihmettä varattu nainen tekee baareissa, missä minä miehenä tiedän, että miehet yrittää iskeä sitä, kun ei niin kuin pätkääkään kiinnosta, onko varattu vai ei. Ei ole niin kuin kyllä oikeasti niin kuin ainakaan mun hommaa. Moni ei, pitää sitä ainakaan... sitten, ja ei ole läheisriippuvuutta, vaan kyse on niin kuin parisuhteen rajoista. Kertokaa mulle, että kuinka monelle tekee hyvää parisuhteelle, että kuletaan erikseen baareissa. Ja nimenomaan toi kuletaan. Mä ymmärrän, että on olemassa muutaman kerran vuodessa tai niin kuin välillä tyttöjen reissuja. Ja ne tyttöjen reissut oikeasti voi olla lenkkejä, urheiluja, kahvitteluja. Minkä takia sen pitäisi sen tyttöjen reissun olla aina siihen, että lähdetään vaikka pariksi kolmeksi päiväksi jonnekin afterski-paikkaan vetämään pää täyteen. Ja niin kuin, miksi ei pitäisi olla säännöllistä, joka toinen viikonloppu mennään, jos ollaan yhdessä ja parisuhteessa, niin tyttöjen ja poikien reissulle, koska nehän on sinkkureissuja. Niitähän ne tekee sinkut. Tai niitä mä ainakin tein tosi paljon silloin, kun mä olin sinkkuna. Ja silloinhan se, totta kai se naisten välinen yhdessäolo ja hauskuuttelu oli osa, mutta ainahan siihen liittyy myös ne kolmijalkaiset. Totta kai. Ja siis niinhän se liittyy kaikille. Mä yritän etsiä tästä itse asiassa. Mutta mun mielestä toi on niinku sellainen asia, mistä, mitä ei niinku hirveän helposti edes myönnetä. Eikö tulee sellainen olo, että, niinku, että sä oot jotenkin ahdasmielinen, jos sä haluaisit niinku parisuhteessa viettää pääosin sen ihmisen kanssa, kenet sä oot valinnut, ja sulla ei ole enää niin suurta hinkua sitten parisuhteessa kulkea erikseen koko ajan. Sitten sä oot, että sä oot mustasukkainen, ja sä oot lähes riippuvainen, ja sä oot jollakin tavalla nyt liian kiinni siinä ihmisessä. Kun mä ajattelen sen päinvastoin niin, että mulla ei ole mitään tarvetta lingertää tuolla enää sinkkumeiningillä erikseen koko ajan hyvin, hyvin harvoin. Eiku se on se, että meille on myyty se ajatus siitä, että se on niinku siistiä ja se olisi hyvä asia ja se tekisi susta niinku nyt terveellä tavalla itsenäisen. Se on huijaus. Se ei liity niinku mitenkään tuohon niinku mun mielestä todellisuuteen. Niin ja sitten hei, jokainen pariskunta ja jokainen mies ja nainen voi johon nyt miettiä näin maalaisjärjellä, että millä tavalla se tekee sun parisuhteelle, teidän yhteydelle ja keskenäiselle niin kuin arvostukselle ja kunnioitukselle hyvää, että te olette säännöllisesti joka toinen viikonloppu bailaamassa ja baareissa yksin. Ei se teekään. Mutta hei, mun mielestä tämä on nyt ongelma siinä mielessä, että ihmiset ei itse uskalla sanoa, niin kuin rehellisesti, mitä ne toivoo toiselta, koska mä väitän, että ei löydy miestä, kuka haluaa, on valinnut olla niin kuin monogamisessa suhteessa, kuka tykkää ja nauttii siitä, että puoliso lähtee yksin tyttökaverin kanssa baariin. Mä en usko, että on sellaista miestä, enkä usko, että on sellaista naista, joka tykkää, jos kumppani lähtee niin kuin, aina poikien reissulle. Ja sitten toinen asia, mitä tosi usein väitetään, että siis niin kuin, ollaan mekin siis tämä asia niin kuin tiedostettu ja puhuttu keskenään, että maailmassa on tosi paljon komeita ja kauniita naisia ja miehiä. Joo. Mutta mun mielestä se ei ole millään tavalla normaalia tai se ei tuntuisi musta hyvältä, jos sä jatkuvalla syötöllä, kun me tuolla kuletaan, niin sä kehuisit kaikkia muita naisia, niiden ulkonäköä ja niiden kuinka mahtavia ja upeita ja kauniita ne on mulle. Mä valehtelisin ihan päin naamaa sulle, että sanoisin, että se tuntuisi musta hyvältä, että sä koko ajan hehkutat muita naisia sun vaimon ollessa vieressä. Ei se, ja siis... Se ei tarkoita sitä, että maailmassa ei olisi todella paljon kauniita, upeita ihmisiä. Totta kai on, mutta minkä takia, jos olet parisuhteessa, sun täytyisi puolison aikana jollakin tavalla koko ajan sitä muuta maailmaa hehkuttaa niin valtavasti? Ei se ole. Se ei ole oikein. Se on toista ihmistä alentavaa ja kenenkään itsetunto ei kestä sitä, jos koko ajan pitää niin kuin toisia, tiedäksä, ovia auki ja vaihtoehtoja auki. Hei, ja niin kuin, että... Niin kuin miehenä sitten... Yksi, minkä haluan nyt tähän näköjään tuoda, tämä tuossa yllätys, tässä kun puhuttiin, niin mä kaivoin Raamattua vähän. Joo. Tiedätkö, kun joo.
niin kuin ihmisillä on nyt jotenkin siis, ja sitten tämä on ihan suunniteltu juttu, että ihmisillä on luotu niin kuin käsitys siitä, että naisen pitäisi niin kuin kristillisessä parisuhteessa olla joku alistunut väsykkä, millä ei ole niin kuin mitään omaa tahtoa. Meidän kukka kuolee. No kun se pitää hoitaa. Sä et ole hoitanut sun kukkia täällä talossa. Tämä pätkii jotenkin. Onko sun veelani päällä siellä? On varmaan. No on kyllä, mutta yhtäkkiä anteeksi, kun keskeytin sun hyvän juttelun, mutta mä yhtäkkiä tulin olemaan huolissaan tästä kukasta. No se pitää, mä tuun perjantaina hoitamaan sen kuntoon. Mä en osaa sitä. Se on aina lähtenyt kukoistamaan, kun sillä on vähän sen puolestaan rukoiltu. Toi on sellainen tyyppi, kelle sä voit puhua kauniimmin tai yhtä kauniisti kuin mulle. Mm. Mutta siis, kun tuossa, no Facebookki, missä oli tästä joogasta puhetta, niin siellähän niin kuin ihmiset sekos ihan täysin. Ja sitten alkoi puhumaan kaikista niin kuin parisuhteista ja kuinka kristityt parisuhteet on ahterista ja kuinka naisen on väärin, kun naisen pitää alistua miehen tahtoon. Niin, siis niin kuin, et sitten kun otetaan vaan yksi lause jostain, irrotetaan se kontekstista, niin totta kai se kuulostaa pahalta. Mutta jos tässä kuulellaan, että mitä niin kuin miestä velvoitetaan, jos kristitty mies, että nainen, jos sä löydät kristityn miehen, kuka noudattaa näitä ohjeita, niin mä sanoisin, että hyvin on asiat. Miehet, rakastakaa vaimoanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen puolesta. Niin kuin toi pelkästään tarkoittaa sitä, että miehen tulee rakastaa vaimoaan niin kuin Kristus rakasti koko seurakuntaa ja antaa vaikka henkisen perheen puolesta. Mm. Et onko tarpeeksi puolustusta vaimolle? Niin, ja sitten se, että nyt täytyy siis sanoa ihan näin omasta kokemuksesta. Samoin että, sitten tämä, niin sanova. No, että sä oot mun ensimmäinen kumppani, joka on uskossa. Hei, ja et voin kertoa, pitkään. Ja voin kertoa, että mua ei ole koskaan kohdeltu paremmin, rakastavammin. No itse asiassa sä kohtelit mua aivan äärettömän hyvin jo ennen kuin sä niin kun löysit Jumalan ja Jeesuksen sydämestä tosi, niin kun, tosi läheisesti. Mutta niin kun se, että se on rakkauden niin kaunis täydellistymä, kun mies löytää Jeesuksen ja laittaa Jumalan ykköseksi. Niinpä. Ja sitten minut ja lapset niin kun kakkoseksi. Niin sen jälkeen se kirkastuu se rakkaus sellaiseen muotoon, että sä et ole koskaan ollut paremmassa turvassa. Kyllä. Mm. Ja se sama ei ole todellakaan kyse minkäänlaisesta alistumisesta väärällä tavalla, vaan luottamuksesta, että mulla on perheen päänä täällä semmoinen, joka huolehtii aina mun lasten parhaasta. Joo, ja siis tämähän on väännetty nykyyhteiskunnassa huonoksi asiaksi, että mies olisi perheen pää, koska mies perheen päänä haluaa aina perheen parasta, vaimonsa parasta, huolehtii kaikista mahdollisista niin kuin tarpeista. Ja tämä on niin kuin, jotenkin ihmeellisesti semmoisessa niin kuin feministisessä omavoimaisuudessa niin kuin haluttu hävittää. Ja se itse aiheuttaa naisille tosi paljon tuskaa, riittämättömyyttä, kun yhtäkkiä pitäisi olla naisenkin nyt se perheen niin kuin mies ja pystyä kaikkeen. Ja mä kirjoitin tuosta just ihan suoraan, että todella moni nainen on pettynyt miehiin, koska ne ei ole ollut perheenpää, ne ei ole huolehtinut siitä perheestä. Naisen on pitänyt ottaa se miehen paikka. Sen takiahan tuolla on nyt niin paljon niitä tekoitsenäisiäkin naisia, jotka sanoo, että mä pärjään yksin. Ja niiden on pakko sanoa, että mä pärjään yksin, koska niillä ei ole ollut yhtään kumppania. Ei ne haluaisi pärjätä, mutta niillä ei ollut yhtään ainutta miestä, joka olisi hoitanut hommansa kotiin. Sen takia, että on täytynyt ottaa niin kuin ne munat itsellensä ja alkaa olemaan mies ja nainen yhtä aikaa elämässään. Ja eihän niin se pitäisi olla. Mutta kun tämä on tämmöisiä, niin kuin sanotaanko suoraan, miehisyys ja niin kuin semmoinen mies vanhan ajan merkityksessä, se on aika pitkälti katoamassa. Tai ne miehet, jotka olisivat nyt jäljellä, niin pitäisi avata äkkiä suu, että täällä me ollaan. Niin pitäisi. Täällä me edelleen ollaan. Niin kuin se on katoamassa ja sen takia mun mielestä näistä asioista pitää puhua. Ja kyllä mä uskon, että miehet niinku rohkaistuu. Ja niin. Sitten onneksi Suomi on sillä tavalla hyvä maa, että täällä on oikeasti niinku, nimenomaan, siis tiedätkö sä, maaseudulla on enemmän sellaisia niinku, ihan siis kirkossa käyviä, riittävällä tavalla niinku herraa pelkääviä miehiä, ketkä niinku oikeasti haluaa toimia näin. Mutta mä luen vielä tuosta yhden kohdan. Joo.
Samoin jokaisen miehen tulee rakastaa omaa vaimoaan niin kuin omaa ruumistaan. Joka rakastaa vaimoaan, rakastaa itseään. Eihän kukaan ole koskaan vihannut omaa lihansa, vaan hän ravitsee ja vaalii sitä niin kuin Kristuskin seurakuntaa, sillä me olemme hänen ruumisen jäseniä, ja tämä kaikille miehille. Sen tähden mies luopukoon isästään ja äidistään, ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä salaisuus on suuri, ja minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Myös jokainen teistä rakastakoon vaimoaan niin kuin itseään, ja vaimon tulee kunnioittaa miestään. Tämä on niin kuin molemmin puolinen kunnioituksen, arvostuksen ja palvelemisen liitto, missä irtaannutaan vanhemmista ja luodaan uusi perhe, uusi yksikkö, tulee yksi. Ja ei mitään puhettakaan niin kuin siitä, että nyt tässä alistetaan ja tyrannisoidaan, ei. Vaan miehen tulee jokaisessa valinnassa miettiä perheensä ja vaimonsa parasta. Piste. Niin ja sitten se, että naisten pitää myös antaa miesten hoitaa se homma, koska kyllä mä tiedän, että tosi monet naiset on myös sellaisia tyranneja ja naputtajia ja tärisijöitä, että ne ei anna miehen olla perheessä miehiä, vaan ne pitää langat käsissä ja päättää kaikesta ohi miehen sillä tavalla, että ei ole sitä luottamusta siihen, että mies pystyisi hoitaa sen hommansa, tai ei ole sitä, rakaskykyä ehkä niin kuin. Koska mäkin olen ollut semmoinen tosi paljon, että mä oon halunnut pitää ne langat käsissäni ja mä oon luottanut vaan siihen, että mä pystyn hoitaa homman. Ja silloin se naisenkin pitää katsoa peiliin siinä, että annaks sä miehen olla mies. Ei, mutta siis mun mielestä siihen on syynsä, koska nykypäivänä tosi moni mies on alistunut sille, että hän ei tietyllä tavalla uskalla hoitaa hommia. Eli me ollaan niin kuin jo aika pitkällä siinä, niin kuin tietyllä tavalla perinteisten perhearvojen ja roolien hajottamisessa, että miehet luulee, että se on huono asia. Eli siinä on myös sellaista niin kuin tiettyä niin kuin pelkoa. Ja sitten toinen asia, että tosi moni mies on vähän liian saamaton. Että kyllä mä itsekin niin kuin muistan sen niin kuin tietynlaisen saamattomuuden, ja mitä lähemmäs on tullut niin kuin Jumalaa, mitä enemmän on alkanut niin kuin aidosti miettimään sitä, että mistä ihmiset ei tykkää tästä sanasta. Mikä on syntiä, mikä ei tule niin kuin Jumalasta, mikä on kiusaus. Että mitä enemmän niin kuin löytää sitä selkärankaa itsestään, niin sitä voimallisemmin pystyy tekemään asioita, saamaan asioita aikaiseksi. Että se niin kuin samalla voimauttaa. Että mä niin kuin rukoilen, että miehet löytäisivät itsestään niin kuin rohkeutta olla miehiä, koska se ei ole toksista maskuliinisuutta, vaan se on aitoa rakkaudellista voimaa, mikä on yritetty nimetä toksiseksi. Ja mä sanon, että jos vaikka joku sota tulee, niin kyllä feminismi häviää sillä hetkellä, kun pitää alkaa oikeasti sotimaan tai hankkimaan elantoa tuolta jostain maasta. Toivotaan, että siihen ei mennä. Mutta me eletään nyt sellaista niin kuin helpon elämän kulta-ajan loppua. Se on ihan selvä asia, jos katsoo historiaa. Niin, sitten musta tuntuu vaan, niin kuin, että en mä tiedä, onko se miehisyys nyt kadonnut myös sen alle, että nyt on oikeasti jotenkin vihapuhetta ja kirosanoa sanoa, että mä oon kristitty hetero. No nythän me sanotaan. Niin, nyt siis, mä sanon sen ääneen. Osa suuttuu. Eikä me, niin kuin. Ei, kun mä tarkoitan niin kuin nimenomaan sitä, että et kun tässä yhteiskunnassa hypetetään nyt koko ajan kaikkia vähemmistöjä. Enemmistö ei saa sanoa enää mitään, koska sä oot heti rasisti, jos sä pidät omia puolias. Sitä, mitä sä itse edustat, jos sä kuulut enemmistöön. Kyllä. Eli nyt miehet, joita täällä mä uskon, sanotaan aina täällä maalla on enemmän juntteja. Mun mielestä ne meidän rakkaat juntit on niitä heteroita. Ja aika moni on myös kristitty, jolla on se niin kuin Herran pelko sydämessä. Ne on nyt hiljaa, koska heti niille sanotaan, jos ne avaa suunsa, että sä oot juntti ja rasisti. Niin sanotaan. Ja sitten aika helposti hiljenee. Koska nythän ei missään nimessä valtaväestön pitäisi hiljetä. Ja mun mielestä ei ole millään tavalla trendikästä se, että me ei puolusta perhettä, avioliittoa, naista, miestä, tyttöä, poikaa. Se on pelkuruutta. Ja musta tuntuu siltä, että jos valtaväestö nyt hiljenee, niin meidän on turha 10 vuoden päästä sanoa, että ups, mites näin kävi. No siksi, koska kaikki hyvikset hiljeni. Mä en usko, että menee 10 vuotta, jos tämä hiljenemisen kulttuuri Suomessa jatkuu. Mutta Suomi onneksi tulee tosi paljon perässä niin kuin muita maita.
Mutta jos oikeasti suomalaiset menis katsomaan, mitä tapahtuu nyt niin tuolla Jenkeissä, kouluissa ja yhteiskunnassa tai Kanadassa, niin ne olisi niin kauhuissaan, koska eihän Suomi nyt ole mikään semmoinen perähikiä enää, että noi kaikki maailman asiat ei tulisi tänne myös, vaikka ne tuleekin jälkijunassa. Ja nyt pitäisi niin herätä puolustamaan niitä asioita vielä, kun jotakin on tehtävissä, eikä katsoa, että käykö meille ehkä kohta niin tuolla Kanadassa tai Jenkeissä. Niin, mutta ei se... Sitten jotenkin vaan, kun ihmiset haluaa ajatella, ne haluaa sulkea tietyllä tavalla silmät ja korvat maailman pahuudelta. Mä ymmärrän, että se ahdistaa ja pitää keskittyä positiivisiin asioihin. Mutta jos me vaan keskitytään myönteisiin asioihin ja suljetaan silmät, niin kohta meillä ei ole enää sitä, mitä puolustaa. Ei niin. Se on viety meiltä ja nimenomaan sammutetuin lyhdyin niin, että kukaan ei kerkeisi reagoimaan ajoissa. Tässä on, niin. Mutta kyllä mä niin kuin haluan uskoa siihen, että se maalaisjärjen inhimillinen ihmisyyden ääni on tuolla ihmisillä jossakin syvällä ja ne pystyy sen kaivaa esille, jos ne rehellisesti katsoo, mitä täällä maailmassa nyt tapahtuu. Kyllä mä uskon siihen. Koska se ei tarkoita edes sitä, että sun täytyisi olla niin kuin uskossa tai kristitty, koska se on niin kuin sellainen maalaisjärjen ääni. Että sä voitatte katsoa, kun niin kuin oikeasti yhden viikon ajan pysähtyneenä katsoa, mitä maailmassa ja ympärillä tapahtuu, omien lasten elämässä, somessa, uutisissa, niin kyllä aika moni siellä herää miettimään, että hetkinen, mikä meidän yhteiskunnan tilanne on. Niin herää. Mitkä asiat on muuttunut liian radikaalisti ja menossa sellaiseen suuntaan, että me ei olisi voitu ikinä kuvitellakaan 5 vuotta tai 10 vuotta sitten. Niin, ja sitten ihmiset menee niin kuin tosi pelkotiloihin nyt vaikka siitä, että on lakko. Aattele. Ja jos ei ole jotain tavaroita kaupassa, niin me ollaan totuttu niin hyvään, että mua välillä hirvittää se, että mitä ihmisille kävisi, jos oikeasti tulisi isoja ongelmia. Mutta kyllä jos se, tällä hetkellä ajattelen, menee lapsillakin, niin, mutta siis niin lapsillakin, aikuisilla ehkä vielä ihan niin, osalla ehkä, menee ihan niin kuin hysteeriseksi tilanne, jos vaikka loppuu akku puhelimesta tai iPadista. Tai niin kuin oikeasti on myös ihmisiä, joilla menee niin kuin aivan niin kuin päivä sekaisin, jos sä sun lempikahvia, sun joku lempiravintola, lounasravintola on oikein. On niin kuin kiinni, tai sun vakio kynsihuoltaja jää esimerkiksi vaikka äitiyslomalle. Niin kuin me niin kuin järkytytään sellaisista asioista tällä hetkellä meidän arjessa, että jos niin kuin mietittäisiin niin kuin oikeasti tärkeitä asioita, niin meillä ei ole ollut mitään hätää vuosikymmeniä. Ei niin. Me voidaan murehtia sellaisia asioita meidän arjessa tällä hetkellä, että niitä ei kehtaisi sanoa edes ääneen. Jos miettii vähän, mitä tuolla maailma tapahtuu, niin mikä on meidän suomalaisten murhe tänä päivänä aika monella? Ja, sit niin kuin, Ja siis se, että eihän tämä nyt ole mitään, niin kuin, että monet oottepa sitten nyt ehkä negatiivisia, mutta ei tämä ole edes negatiivisuutta, vaan mä niin kuin olen aidosti niin kuin huolissaan tästä kehityksestä. Ja mikä siellä on niin kuin takana, niin siellä on mun mielestä tämmöinen äärivasemmistolainen woke-ideologia, millä yritetään... Niin kuin hajottaa kaikki mahdollinen, mikä on tehnyt ihmisestä yksilöllisen, yritetään hävittää ihmisen oma identiteetti, yritetään hävittää perhe, niin kuin tiedäksä. Niin aivan mitä, vaikka tämä niin kuin nyt varmaan tosi moni kauhistuu, kun mä sanon. No mutta... en mä tiedä kauhistuu. Kun me... No ei, ihan sama, koska tämä on meidän... Mä en usko, että tätä katsoo kovin moni, ketkä eivät jollain tavalla ei, ole samaa mieltä. Mutta siis niin kuin se, että mitä enemmän... Me ollaan etäännytty Jumalasta sitä sekavammaksi ja sairaammaksi tämä maailma on mennyt. Kyllä. Ja mitä enemmän me ollaan ruvettu taas vainoamaan kristittyjä ja niin kuin Jeesuksen opetuksia, Raamattua ja niin kuin puhumaan, että kristityt on hulluja ja Jeesuksen opit ja Jumalasta puhuminen on jotakin vihapuhetta, niin sitä huonommin ihmiset on ruvennut henkisesti voimaan. Eli ihmiset ei niin kuin halua nähdä tilannetta, että se, että me ollaan etäännytty Jumalasta, on tehnyt meille todella, todella huonoa. Kyllä. Tuli ja mä oon kokenut sen omassa elämässäkin aivan valtavan selkeästi. Ja toivon, että ihmisten ei tarvitsisi kokea sitä
yhtä rajusti kuin mitä mä koin, kun mä olin tosi kaukana Jumalasta. Mutta ihmiset ei halua nähdä sitä. Ei. Sitten se siinä on, että silloin kun sä olet kaukana Jumalasta, sä et tiedä, että sä oot kaukana Jumalasta, koska en sä et tiedä. Mutta kun sitä ei tiedä, mitä Jumala on. Että vaikka sulla oli se niinku kokemus lapsuudessa, tiedätkö siitä niinku pyhästä hengestä, että sä koit sen niinku pienen tytön, no pienihän sillä olit. Alle 12. Niin uskoon tulon. Että sua Jumala kutsui silloin selkeästi ensimmäisen kerran, ja sitten siihen toiseen kutsuun menikin vähän pidempään. No siihen meni. Mutta se, että sitten kun se kutsu tulee, jos luo ja suo, niin aikuisiällä, ja sitten siihen pystyy vastaamaan, niin ymmärtää, kun alkaa näkemään tämän maailman myös sen niin kuin hengen silmin. Niin. Siis pyhän hengen silmin, että se niin kuin avaa sen, että sitten tulee niinku semmoinen, vähän niinku, ainakin mulle tuli semmoinen alkusokki, että kun se avasi silmät, ja sitten mä olin niinku, että hetkinen, että mitä täällä tapahtuu, missä mä oon niinku elänyt, mitä mä oon niinku luullut todeksi. Ja sitten siitä tulee semmoinen kauhistus, että siis ihmiset aidosti ja oikeasti haluaa pitää kiinni tämän maailman todella pahaa tekevistä asioista, mitkä meille on myyty pintapuolisesti tosi hyvää tekevinä. Niin siinä tulee semmoinen, että siis tulisi halu herätellä ihmisiä, mitä me nyt ehkä tehdään omalla tavalla, mitä tosi moni kristitty tekee, jokaisella on oma paikkansa. Ja sitten se tietynlainen pettymys siitä, että kun yrittää herätellä ihmisiä siihen totuuteen, että Jumala on totta, Jeesus on totta, iankaikkinen elämä on totta, ja sillä on merkitystä, mitä sä tässä elämässä teet. Ja sitten kun tajuaa sen, että itse olin myös täysin kuuro, mykkä, sokea, me ei voida niin kuin avata ihmisen silmiä ja korvia, jos Jumala estä tee. Että ainoa asia, mitä mä voin kuvitella vaikuttavani tällä, että me puhutaan näistä asioista, on se, että joku ihminen rohkaistuisi ja rukoilisi ja pyytäisi Jeesusta elämäänsä. Koska Jeesus tulee niin kuin saman tien tuulispäänä, jos sä aidosti haluat. Niin ja sitten se, mistä me ollaan puhuttunut viimeiset pari päivää, on mun mielestä se kaikista huolestuttavin asia, että toi Jumalan vastavoima on saanut kaiken näyttämään niin valtavan hyvältä ja rakkaudelliselta ja jopa Jumalan toiminnalta. Että ihmiset on niin kuin harhautettu tosi taitavasti ja sen takia ihmiset luulee aidosti tosi monessa asiassa tekevänsä Jumalan työtä ja olevansa Jumalan puolella, koska se on niin taitavasti tehty harhautus. Niin on. Ja vaikka niin kuin Raamattu sanoo sen tosi selkeästi monessa kohtaa, että eksytystä tulee ja se tulee tosi lähelle seurakuntiin ja se pukeutuu valon ja rakkauden vaatteisiin, niin ihmiset on niin kuin hyvää tahtovia. Ihmisillä on hyvä intentio, niin kuin meilläkin oli. Mehän haluttiin oikeasti aidosti auttaa ihmisiä, vaikka siinä oli myös paljon tosi paljon itsekkyyttä ja halua menestyä ja tehdä menestysbisnestä, mutta jotenkin siis mä ymmärrän sen niin kuin ihmisten vähän ärtymyksen ja suuttumuksenkin siitä, että miten niin mä en ole hyvän ja Jumalan puolella, koska ihmisten aito intentio on hyvän puolella. Niin siis, koska siinä nyt itse asiassa sotketaan se, että vaikka joku tuntuu hyvältä, kyllä, ei tarkoita sitä, että se on hyvä asia. Kyllä, koska mustakin tuntui aluksi tosi moni asia silloin hyvältä, mutta sitten kun se meni pitemmälle ja syvemmälle ja se mun henkinen kasvu koko ajan lisääntyi ja erilaiset kyvyt lisääntyi, niin sittenhän mulle rupesi tulemaankin entistä huonompi olo, mutta mä en myöntänyt niin, sitä pitkään aikaa, koska sehän oli vain sitä kipua ja varjotyöskentelyä. Ja sitä oikeutettiin sillä, että sen pitääkin olla vaikeaa ja haastavaa, sen pitääkin tuntua oudolta, pelottavalta, sen pitääkin haastaa mua henkisesti. Ja kun mä tajusin sen, että sit kun mä oon Jumalan kanssa tekemisissä, niin musta ei koskaan Jumalan kanssa tunnu siltä. Mutta mä en silloin vielä tiennyt, mihin verrata. Ei sitä tiedä, sitä ei niinku ymmärrä ja sit sitä syyttää. Niinku New Age on niinku tosi taitava siinä, se on tosi taitavasti rakennettu tämä koko uushenkisyyden kenttä. Että se niin kuin
saa sut syyllistymään sinusta, sun käsittelemättömistä asioista, traumoista, vaikka niille ei ole mitään tekemistä sen sun tilan kanssa. Ja tää, mä otin talteen yhden tämmöisen hyvän yhteenvedon. Joo. Miten niin kuin uushenkisyys on kääntänyt kaikki, mitä Raamatussa on meille annettu ohjeeksi, niistä toisinpäin. Eli väitetään, että niin kuin näin. Jeesus sanoi, että elä niin kuin sinun oman totuutesi kautta. Tai että elä sun omaa elämää. Seuraa sun omaa totuutta. Niin tätähän sanotaan, että seuraa sun omaa totuutta. Kuuntele sydäntä. Omaa sydämen ääntä. Niin Jeesus on sanonut, että minä olen totuus. Eli siis ei kannata. Sitten toinen. Jeesus ei sanonut, että seuraa sydäntäsi. Hän sanoi, seuraa minua. Kyllä. Matteuksen evankeliumi luku 16. Sitten. Jeesus ei sanonut, että luota itseesi. Jeesus sanoi, luota Jumalaan. Toikin on käännetty toisinpäin. Jeesus ei sanonut, että hyvät ihmiset menevät taivaaseen. Hän sanoi, ne ketkä uskovat minuun, saavat iankaikkisen elämän. Sillä ei ole mitään tekemistä sillä sun hyvyyden illuusiolla. Eikä niin hyvillä kanssa. Teoilla, koska me emme me ei voida teoilla Jumalan päästä valtakuntaan tekemällä hyviä tekoja. Täällä on paljon hyviä ihmisiä, jotka tekee hyviä tekoja, mutta silti ne voi uskoa vaikka yksisarvisiin. Ja nyt sitten se, että moni ajattelee, että nyt tämä on tuominta, että minähän olen hyvä ihminen. Mä olen luullut olevani hyvä ihminen, ja sitten kun mä tajusin, että mä en usko Jeesuksen Kristukseen, mä en ole menossa iankaikkiseen elämään. Mutta arvaa niin, mitä. Hyvä, mutta mua ei voi syyttää tästä. Mä nyt lainaan Raamattua. Tämä ei ole Samiin keksimä asia, tämä on Raamatussa. Mutta nyt joku sanoo sitten, että Raamattu ei puhu totta. No mä en lähde siihen keskusteluun. Mulle en Raamattu on totta, koska en mäkään olisi uskonut, jos joku mulle selittää. Mutta tämä on meidän päiväpakina. Mä vaan siteeraan Raamattua vielä, kun se on laillista. Mutta nyt mä haluan sanoa vielä yhden asian, mitä mä kuulin Radio Deiltä. Kun puhuttiin kristillisestä avun antamisesta ja lähetystyöstä. Onko kristillinen apu sitä, että me autetaan vain ja ainoastaan sellaisia, jotka ottaa esimerkiksi tämän kristinuskon paketin, eli Jeesuksen vastaan heti ja automaattisesti ja uskoo, että Jeesus on Jumalan poika? Ja vai onko se sitä, että me kristityt myös toimitaan lähimmäisen rakkaudesta, autetaan ihan kaikkia, kaiken uskonnon edustajia, kaikkia ideologioita omaavia ihmisiä, jotta ne voi ne ihmiset meidän kristittyjen tästä lähimmäisen rakkaudesta nähdä sen, että me aidosti toimitaan niin kuin Jeesus opetti, me aidosti välitetään kaikista, me ei niin kuin tuomita edes niitä, jotka on valinnut Jeesuksen opetusten vastaisesti, vaan toivotaan, että se siemen, mikä meidän sanoilla, eleillä, ilmeillä ja sillä kohtaamisella ja läsnäololla välittyy, saa sen ihmisen miettimään, että ehkä Jeesus onkin ihan hyvä tyyppi. Ei kun se olisi nimenomaan kaikkia. Ei kristitty auta vain omaa ryhmäänsä tai omaa porukkaa. Ja sen takia mun mielestä ne seurakunnat, jotka laittaa ovet kiinni, että joku on vääränlainen, esimerkiksi laittaa esimerkiksi seurakunnan jostakin vastuutehtävistä sen takia pihalle, että äänestää väärää presidenttiä. Mikä on poliittinen mielipide. Niin. Tai ihan mistä tahansa tämmöisestä ulkoisesta tekoon liittyvästä asiasta. Eli ei hyväksy oman seurakunnan jäseneksi, vaan pitää huonompana tai vääräoppisena tai vääränlaisena ihmisenä. Ei se ole Jeesuksen opetusten mukaista. Ei, mutta siis siinä, ei, kun itse asiassa siinähän vedotaan siihen, mitä on vaikka Paavalinkin kirjeessä, että jos veljesi lipsuu tieltä, niin nuhtele häntä ja sitten jos hän ei käänny, niin sitten se pitää ikään kuin heittää niin kuin pois. Mutta mä edelleenkin korostan sitä, että mikä oli Jeesuksen tärkeä sanoma, on se lähimmäisen rakkaus. Että minä en, pitäisi muistaa se, minkä moni unohtaa kätevästi, on se, että minä en ihmisenä voi tuomita. Mä en voi mitata kenenkään uskon määrää. Onko se oikea tai väärää uskoa. Se ei ole mun tehtävä. Jos joku ihminen sydämestään haluaa olla seurakunnassa, seurata Jeesusta Kristusta, se on hänen ja Jeesuksen välinen asia. Ei koskaan niin ihmisen. Tässä niin kuin, mun mielestä siinä taas niin kuin, käytetään valtaa väärin. Ja sitten mikä tämä kumminkin asia on se, että Jeesushan tuli tietyllä tavalla muuttamaan, tuomaan uuden lain lakihenkisyyden tilalle.
Eli tärkeämpää kuin, anna mä sanon, eli kumminkin tärkeämpää kuin se, että sä viilaat pilkkua erilaisissa säännöissä, jotka on totta kai tehty kristityn elämää suojelemaan. Totta kai. On kuitenkin se, että sä oikeasti oot lähimmäisen tukena vierellä ja autat ja teet niin kuin kristillisesti kristinopin arvojen mukaista työtä kaikkien hyväksi ennemmin kuin rupeat tuomitsemaan ja kivittämään ihmisiä, kun Jeesus sanoi, että heitä ensimmäinen kivi, jos olet synnitö. Niin kyllä pitäisi kivien pysyä maassa, koska kukaan meistä ei ole synnitö. Niin ja noihin on sellaisia asioita, että kukaan ei ole synnitön. Kukaan ei voi syyttää toista mistään. Ei. Ja se, että tämmöiset asiat helposti unohtuu, kun aletaan kiistelemään. Mutta haluan vielä jatkaa tuosta, mulle tuli pari asiaa tähän vielä ylös. Jeesus ei sanonut, että ole se, kuka haluat olla. Et Jeesus ei sanonut koskaan, että oho, ihan just se, kuka sä haluat olla. Jeesus sanoi, ole se, kuka kutsuin sinut olemaan minussa. Eli ota vastaan se paikkasi Kristuksessa. Jeesus ei myöskään sanonut, että mene maailmaan ja kerää seuraajia. mitä somessa? Hän sanoi, ole minun seuraajani, sitten mene maailmaan ja tuo lisää minun seuraajia. Että se on se lähetyskäsky. Kyllä, kyllä. Eli nämä kaikki on käännetty täysin toisinpäin. Ja tässäkin on tämä kuka näkee. Tämä on oikeasti hyvä. Ihmiset on somessa aivan paniikissa ja miettii, miten mä saisin paljon tykkäyksiä jollekin postaukselle, tai miten mä saisin lisää seuraajia. Niitä jopa ostetaan ja huijataan, että vaikka mitä, että olisi niin kuin yhtäkkiä hirveän määrä seuraajia. Ja miksi? Että joku seuraisi illuusioita sinusta, joka ei ole edes totta. Niin, se niin kuin, mutta tämä on nyt se haaste, että moni, niin kuin tossakin joku pastori sanoi, mä en tiedä, puhuinko mä tästä jo eilisessä höpinnässä, tai sun mukaan keskenään puhuttiin, mutta niin kuin se, että on niin kuin olemassa vaikka tämmöisiä kirkkoja ja herätysliikkeitä, missä ei puhuta synnistä sen takia, että synti on epämukavaa. Että tulee enemmän seuraajia, kun ei puhuta synnistä. Ja siis syntihän ei tee meistä niin kuin huonoja ihmisiä, vaan se synti tarkoittaa sitä, että me ollaan tosi erehtyväisiä ja kaukana täydellisestä, että Jeesus oli täydellinen. Me ei olla täydellisiä, meillä ei tarvi olla. Jumala ymmärsi sen, kun on seurannut meitä. Mihin me jäätiin, kun sulle tuli puhelus, että se katkesi. Mutta siis mä sanoin kyllä noin Jeesus-asiat ei ole hirveän suosittu mielipide. Mutta mun mielestä tämä on ei, nyt se... Ei, mutta oli mun mielestä hyvä. Me puhuttiin siitä, että ihmiset hankkii seuraajia somessa ja epätoivoisesti miettii, miten ihmiset tykkäisi musta ja olisi mun kanssa samaa mieltä ja se vaikuttavuutta jotenkin ehkä tuolla maailmassa. Mutta Jeesushan päinvastoin opasti siihen, että pitäisi vaikuttua niin kuin seuraamaan hänen oppeja, jolloin me kaikki kohdeltaisiin muita paremmin ja yhteiskunta niin. Voi paremmin ja samalla kun yhteiskunta ja muut lähimmäiset vois paremmin, niin samalla myös me itse voitaisiin paremmin. Mutta kun se on niin yksilökeskeinen meininki, että kukaan ei koskaan tule saavuttaa sellaista rauhaa tuolla yksilökeskeisellä meiningillä, että se jossakin vaiheessa tulisi tavoitteeseensa, vaan se on loputon niin kuin kela, henkinen kiljotiini mun mielestä. Niin on. Mä mietin, että pitikö meillä, tai siis puhuttiin vielä sit parisuhteesta, mä laitoin sulla aamulla sen videoklipin siitä, mun mielestä se oli niinku briljantti, niin kyllä se ehkä voisi vähän tähän niinku sanoa, mä puhuin mun ajatuksia parisuhteesta, mutta miten sä niinku itse koet, nyt tää on niinku just niinku, nämä parisuhteen asiat ja rajat, monihan sen niinku, että mulle ei niinku, niin, no sano sä. Mä jätän se sulle. Mä en halua niin, paljastaa. Se on vähän sama asia kuin mitä me tuossa vähän jo ehkä sivuttiin tuossa aikaisemmin tässä meidän keskustelussa. Niin sivuttiin, joo. Että mikä tarve parisuhteeseen niin kun sitoutuneella ihmisellä olisi vaikka käydä joka viikonloppu tai kerran kuussakaan ravintolassa ilman sitä omaa puolisoa. Niin tässä on mun mielestä jotenkin harhautunut tämä erittäin syvästä ajatus siitä omasta itsenäisyydestä ja omavoimaisuudesta ja omasta tilasta ja ajasta
siihen suuntaan, että sä haluaisit elää mahdollisimman etäällä ja paljon sun puolisosta. Ja se on mun mielestä viety kyllä. Siihen, niin, se on viety semmoiseen niin kuin, toimintamalliin, että sä et ole normaali, itsenäinen nainen, jos sinä et halua säännöllisesti olla erossa sinun miehestäsi. Ja sehän on ihan niin kuin, sanotaan suoraan, pulssittia. Niin on. Koska eihän niin kuin mun, jos mä oon sitoutunut aviovaimo ja perhearvoja noudattava ihminen, niin silloin minä en todellakaan hakeudu tuonne baariin joka viikonloppu tai edes kerran kuussa ja halua olla erossa mun aviomiehestä ja mun perheestä, jotta mun itsenäisyyteni ja omavoimaisuuteni pysyy vahvana. Mm. Koska mä koen, että mä pysyn todella henkisesti ja fyysisesti hyvässä kunnossa niin, että mä keskityn enimmäkseen mun perheeseen, mun parisuhteeseen. Mua kiinnostaa yhtä paljon mun kumppanin hyvinvointi kuin mun oma hyvinvointi. Mm. Eli mä en tarvitse sellaista erillisyyttä koko perheestä ja mun kumppanista jatkuvasti, säännöllisesti, voidakseni hyvin. Ja tämähän meille on nyt yhteiskunnassa syötetty. On ja sitten meillä... Mullahan on, niin, ja totta kai mulla on siis mun naispuoliset ystävät, kenen kanssa mä käyn vaikka avannossa tai lenkillä tai kahvilla. Ja ne on sellaisia naisten hetkiä, joissa me puhutaan asioista, joista miehet ei ole edes kiinnostuneita. Mutta mun ei tarvi esimerkiksi, mä en koe semmoista niin kuin ollenkaan oikeaksi, että mun täytyisi sanoa esimerkiksi mun ystäville koskaan, että älkää kertoko tätä, mistä mä nyt puhun, niin teidän miehille. Eli mä en koe, että mulla on sellaisia salaisuuksia ja asioita elämässäni, mitä mä en voisi jakaa mun naisystävieni kanssa ja pelätä, että he kertovat sen omalle aviopuolisollensa. Mun mielestä on täysin normaalia, että jos mä puhun vaikka mun jostakin raskaasta asiasta, niin kyllä ne saa sen omalle rakkaalle aviopuolisollensa jakaa. Ei se ole, ei mulla ole mitään niin suuria salaisuuksia, että heidän täytyisi miettiä, että heidän pitää salata sitä kumppaniltansa. Niin. Tai esimerkiksi mä sanon kaikille mun kavereille suoraan, että mä jaan sun kanssa kaiken. Mm. Mutta sehän on ollut meillä aina. Se on ollut monelle myös, niinku, sitä meitä on myös kritisoitu siitä, että, sanottu, että meillä on toisten puhelimet täysin ristiinrastiin käytössä. Meillä ei ole mitään salaisuuksia. Ei niin. Kaikki salaisuudet on tiedossa, tilinumerot on tiedossa, turvakoodit on tiedossa. Joo. Ja mä oon niin kuin todennut sen myös ääneen, että Sami voi vastata mun puolesta Instassa ja se on ihan ok. Niin ja sä voit vastata mun puolesta ja se on ihan ok. Mm. Että mä en niin kuin näe mitään muuta tietä syvässä, hyvässä parisuhteessa kuin täydellinen avoimuus, koska sitten se ei ole parisuhde, jos se ei ole avoin. Se on kahden erillisen ihmisen suhde ja kaikki salaisuudet tuovat itse asiassa kuilua siihen väliin. On, ja siis niin kuin se, että mä voin sanoa ihan suoraan ja mä voin keskustella tästä niin kuin eri mieltä olevien kanssa. Miksi mulla pitäisi olla salaisuuksia sulta, mun aviomieheltä? Miksi pitäisi olla? Ei sama mulla. Ja tämä asia, että mulla ei ole elämässäni mitään sellaista asiaa, mitä mä en voisi jakaa sulle. Mm. Mulla on paljon turvallisempi, luottavaisempi, onnellisempi olo, kun mä tiedän, että sä tiedät musta kaiken ja tuut tietä. Ja ei ole sellaista asiaa, mitä mä en jakaisi sulle. Mitä mulle tapahtuu, mitä mä koen, mitä mä tunnen, mitä mä elän. Ja jos joku kokee omat salaisuudet kumppaniltaan itselleen ja parisuhteelle hyväksi, niin ihan vapaasti, mutta mulle ne ei ole koskaan tehnyt hyvää, missään suhteessa. En mä usko, että ne tekee kellekään hyvää. Kyllä niin kuin ihmissuhteiden semmoinen niin kuin haasteellisuus tulee siitä, että me ei uskalleta jakaa meidän tarpeita. Mä veikkaan, että nyt tuli puhelu. Mutta joo, mä luulen, että tämä päiväpakina riittää ihan tähän. Saa tietysti kommentoida tuttuun tyyliin tuohon alle ja niin päin pois. Mutta kyllä me nyt näitä tehdään ainakin silloin, kun ollaan ehkä eri paikkakunnilla, mutta mä veikkaan, että jos teitä kiinnostaa tällaiset päivän polttavat keskustelut, niin kyllä me voidaan sitten tehdä näitä ehkä jatkossa muutenkin. Tämä on tämmöistä... Hei. No, takas. Mä olin tässä tekemässä loppuspiikkiä. Aha, katsotaan, mitä tapahtuu. Niin, en tiedä, pääsekö Heini takaisin linjoille. Ehkä se pääsee.
Mutta joo, sieltä. Terve. Kuuleeko se mua nyt? Kuulen, kuule. Joo, joo. Niin mä olin tossa jo tekemässä loppuspiikkiä, että ehkä se nyt sitten loppu tähän kohtaan. Joo, se oli nyt se hammaslääkäri. Noniin, ja se oli jo selvä homma. Mutta hei, sun pitää lähteä kohta hammaslääkäri. Mun pitää alkaa tekemään meidän luentosarjaa myyntiin. Joo, mutta eiköhän siinä ole tarpeeksi paatosta ja pakinaa yhdelle hetkelle. Niin. Mutta kyllä mä, niinku, mä tiedän, että toi avoimuusasia ja salaisuusasia, se aiheuttaa tosi monelle pariskunnalle tai monelle pariskunnan osapuolelle semmoisen olon, että kuinka paljon minä voin salata ja vaieta ja hiljentyä, jotta se ei vaikuta siihen parisuhteeseen negatiivisesti. Koska mun kokemus on, että aina kaikki asiat, mistä mä oon vaiennut ja mitkä mä oon salannut, mistä mä oon ollut hiljaa, ne on tullut esteiksi, muureiksi ja myrskyiksi siihen suhteeseen. Se on tosiasia, miten niin mulle on käynyt. Ja aika monelle mun ystävällekin, että ne ei yleensä tuo suhteeseen mitään hyvää, kun vaietaan. Ei niin, ja sitten siinä on se, että kun se ei ole pelkästään nyt se, että pitäisi olla salaisuuksia. Sehän ei ole sitä, vaan se on sitä, että mä en kehtaa kertoa toiselle, mitä mä toivon, tarvin, ajattelen, haluan. Tai mitä on kokenut. Kyllä monella niin on häpeän tunne on ja pelon tunne hylkäämisestä, koska ajattelee, että oma kumppani ei kestäisi tätä asiaa, jos mä kerron tämän rehellisesti. Mm. Eli halutaan taas positiivinen intentio, suojella omaa kumppania omalta synkkyydeltä ja omalta varjolta. Ja niin kuin sä silloin mulle sanoit, kun me näitä asioita käsiteltiin meidän suhteen alussa, että ei ole mitään sellaista mun menneisyydessä, että sä sen takia jättäisit mutta rakastaisit mua vähemmän, koska mä pelkäsin, että sä et kestä kaikkea mun menneisyydessä. Niin, eikä siellä ollut mitään pahaa. Siis sehän se onkin, että me itse mä luulin, että ne on liikaa. Niin, mutta niin, me itse paisutellaan asioita. Kyllä. Meillä kaikilla nykypäivänä niin valtaosalla on historia. Että et ei löydy sellaista ihmistä. Tämä on taas tämä sama, että synnitön heittäkö ensimmäisen kiven. Niin. Nyt mä sanon sulle heippa sitten. Joo, sano vaan. Mä pistän tämän poikki tästä. Niin heippa. Näin. Heippa.